Hei vielä ja lämpimästi tervetuloa. Sieltä koko ajan tulee vielä uusia osallistujia mukaan. Eli tänään meillä on tämän verkostotapaamisen aiheena verkostot ja poikkihallinnollinen yhteistyö. Me tullaan kuulemaan Vantaan harrastamisen mallista ja miten siellä verkostoja koordinoidaan. Sitä ennen kerron ihan muutaman sanan ajankohtaisista aiheista ja millaista tukea harrastamisen Suomen mallin yhteyspiste tarjoaa, koska meillä on monta uutta koordinaattoria aloittanut nyt tänä syksynä toimissa, niin pääsette myös kartalle muutamista yhteyspisteen tarjoamista palveluista. Eli meillä on kuntakoordinaattoreille oma WhatsApp-ryhmä olemassa, missä pystyy matalalla kynnyksellä kysymään neuvoja ja kertomaan kuulumisia ja saamaan vertaistukea toisilta kuntakoordinaattoreilta. Laitan sen linkin kohta tuohon keskustelukenttään. Tämän WhatsApp-ryhmän lisäksi yhteyspiste tarjoaa myös paljon muunlaisia palveluita. Kannattaa käydä tutustumassa harrastamisen suomenmalli.fi-verkkosivuihin. Siellä on muun muassa tarjolla tämmöinen löydä harrastuksen järjestäjäpalvelu. Osa teistä laittokin tuolla ilmoittautumisen yhteydessä, että vielä puuttuu ohjaajia ryhmiin ja olisi kiva saada vinkkejä. Mä sanon sulle, kun sä lähdet. Nyt on jollakin osallistujalla mikki auki, jos laitat sen vielä suljet, niin kuullaan kaikki esitykset. Kiitos. Eli meillä on tämmöinen löydä harrastuksen järjestäjäpalvelu. Siellä on tällä hetkellä yli 217 harrastuksen järjestäjää ja yli 158 eri harrastusta. Ja joka viikko sinne tulee lisää uusia harrastuksen järjestäjiä, niin sieltä voi myös omaan kuntaansa etsiä niitä harrastuksen järjestäjiä. Sieltä pystyy filtteröimään harrastuksen järjestäjiä niin kunnan kuin lajin ja sitten muutaman muun filterin mukaan. Lisäksi meillä on tarjolla laaja materiaalipankki työsi tueksi. Siellä on erilaisia tiedote- ja lukujärjestyspohjia, hyvät oppaat harrastuksen järjestäjille. Siellä on niin yhteyspisteen tuottama opas kuin sitten muutamista kunnista on myös saatu tosi hyviä harrastuksen järjestäjille tehtyjä oppaita. Niitä voit sieltä muokata ja parastaa omaan kuntaasi sopivaksi. Ei tarvitse ihan alusta lähteä rakentamaan opasta, jos teillä on opas mietinnässä. Löytyy myös erilaisia kyselyjä oppilaille, niin palautekyselyjä kuin harrastuskyselyjäkin. Hyödyntäkää materiaalipankkia. Muistuttelen teitä myös siitä, että jos ja kun te teette omissa kunnissa erilaisia materiaaleja, niin vinkatkaa niistä mulle, niin laitetaan ne kaikille jakoon tuonne yhteiseen materiaalipankkiin, niin sitten hyödytte siitä puolin ja toisin eri kunnissa. Eli tässä muutama koonti yhteyspisteen palveluista ja muhun voi tietysti olla yhteydessä, kun teille tulee jotakin kysyttävää harrastamisen Suomen malliin liittyen. Ja tänään mennään päivän aiheeseen seuraavaksi, eli verkostot ja poikkihallinnollinen yhteistyö. Ja päästän ääneen Vantaalta Anna Puhakan ja Heli Peltosen. Tervetuloa. Huomenta kaikille. Mä oon tosissaan Anna Puhakka ja Harrastusten Vantaa-hankkeen, jolla nimellä mennään, niin projektipäällikkö. Ja kerro sä Heli, kuka sinä olet? Joo, ja moikka vaan kaikille munkin puolesta. On Peltosen Heli ja toimin projektikoordinaattorina sitten Harrastusten Vantaa-hankkeessa, koittaen pitää lankoja käsissäni. Yes. Ja sanokaa, kun teille näkyy, niin minä voisin aloittaa. Noniin, erinomaista. Eli tosissaan tämä harrastamisen Suomen malli menee Vantaalla Harrastusten Vantaa-nimikkeellä. Ja tässä nyt tällainen niin kuin lyhyt koonti, eli hyvin paljon varmasti samanlaista toimintaa tehdään ja tavoitteita kuin kaikissa muissa kunnissa, mutta sellaisina ehkä niin kuin,
erityispiirteinä ainakin, mitä me ollaan yritetty panostaa hyvin paljon, on sitten, että meillä on tämä vammaisopetuksen sisällä järjestetään paljon harrastuksia, koska ollaan myös tunnistettu, että nämä lapset ovat erityisesti niitä, jotka eivät ole harrastusten piirissä. Ja sitten meillä on etsivää harrastustoimintaa. Ja tämä on nyt tässä uudessa kaudessa saanut vähän niin kuin lisäboostia. Me ollaan koettu, että se on tavoittanut äärimmäisen hyvin juuri niitä meidän pääkohderyhmiä, eli lapsia ja nuoria, joilla ei ole mitään harrastusta. Ja siinä meillä on ihan täyspäiväisiä työntekijöitä, jotka tätä toteuttaa. Eli meillä on viime vuonna, ehkä muistatte, me puhuttiin harrastekavereista, mutta meillä on nyt sporttikavereita, jotka ovat jaoteltu sinne liikuntapalveluiden puolelle, ja he toimivat pääsääntöisesti alakouluissa, ja he toteuttavat tällaista pienryhmäharrastuksia, esimerkiksi erityisluokille tai pienryhmäluokille, valmistaville luokille, erityisesti ehkä nyt ukrainalaisten kanssa oli tuossa viime keväällä ja jatkuu edelleen. Ja sitten heillä on tällaisia ihan yksilöohjauksia, eli tekevät hyvin paljon yhteistyötä koulun kuraattoreiden, terveydenhuollon opettajien, huoltajien ja lasten kanssa, ja sitten, jossa sitten ihan käsitellään näitä lasten toiveita ja mahdollisuuksia ja pyritään vahvistamaan lasten psykososiaalisia taitoja, jotta he pystyvät sitten myös ehkä seuraavana vuonna osallistumaan näihin meidän hyvin laajan harrastustarjontaan. Uutena asiana nyt sitten tänä lukuvuotena meillä on nuorisopalvelut ovat nyt mukana, ja heidän pääasiallinen tehtävä on sitten keskittyä sinne yläkouluikäisiin. Toki siellä saattaa olla vähän päällekkäisyyttä sellaisten sanotaan 5-6-luokkalaisia, mutta pääsääntöisesti 7-9-luokkalaiset ovat heidän tuen piirissä. Ja siellä on myös tämä pienryhmätoiminta, yksilöohjauksia jonkun verran, mutta juuri tätä lasten ja nuorten psykososiaalisten taitojen vahvistamista ja yhdessä toimimisen taitoja vahvistetaan. Ja kuten tässä vähän myöhemmin käydään läpi, niin meillä on hyvin laaja määrä lapsia ja nuoria, jotka ovat monikulttuurisista taustoista, niin siellä on myös hyvin paljon sitten sitä työtä siitä, että mitä harrastaminen on, miksi se on tärkeää, ja nämä etsivän harrastustoiminnan tekijät sitten myös vahvistavat tätä. Ja tosissaan me tehdään tätä yhteistyössä tuon kasvatuksen ja oppimisen toimialan kanssa, eli me ollaan kaupunkikulttuurin toimialalla, jossa on siis Vantaan kaupungilla yhteiset palvelut, jossa tämä hanke sijaitsee sellaisessa tiimissä kuin strategia ja kehitys, tai strategian ja kehittämisen tiimi, jonka tarkoitus on siis, että me pystytään tuomaan tätä harrastamisen Suomen mallia myös ihan osaksi kaikkia Vantaan strategisia toimenpiteitä. Me tehdään toimialojen ja palvelualueiden yli olevaa yhteistyötä, niin se antaa meille hyvän lähtökohdan sitten siihen, että me voidaan tehdä sitä yhteistyötä ehkä niin sanotusti neutraalista lähtökohdasta. Ja tuossa lopussa tosissaan lukee tuo meidän nettisivu, josta näkee sitten vähän sitä meidän harrastustarjontaa ja lisää tietoa tästä meidän etsivästä toiminnasta, jos se kiinnostaa. Tässä on ihan muutamia tällaisia niin kuin nopeita lukuja, mitä ollaan kerätty. Eli tässä näkee ehkä tämä kasvu, miten ollaan mennyt. Eli Vantaa on ollut mukana sieltä jo heti pilottikauden alusta. Ja siinä keväänä meillä oli sellainen 1200 oppilasta, jota me tavoitettiin, ja yhteensä oli tuollainen 1259 harrastustuntia. Meillä, kuten näkyy tässä nyt 2122 ja 2223 kausilla, niin meillä on täällä sellainen ainoa harrastusprosentti, jota meillä tuossa pilottivaiheessa ei vielä ollut, koska me ei oltu kerätty sitä tietoa niin laajasti, että sitä olisi kannattanut siihen merkitä. Mutta nyt meillä on ollut siis viime kaudella osallistujia on ollut vähän yli 4500 lasta, ja harrastustunnit on kasvanut huomattavasti, ja me ollaan kerätty siinä ilmoittautumisten yhteydessä, tai meidän toimijat ovat, eli heidät on ihan sopimusteknisesti velvoitettu pyytämään tiettyjä asioita niissä
ilmoittautumisten yhteydessä. Ja yksi niistä asioista on se, että onko tämä harrastus lapsen ainoa harrastus, että me pystytään myös vähän seuraamaan sitä, että miten me löydetään sitä meidän pääkohdeyleisöä. Ja toinen kysymys, jota me kysytään siinä samalla, jossa tässä ei nyt ole suoraa dataa, niin on, että onko osallistuja tyttö, poika vai en halua sanoa. Ja tämä johtuu siitä, että meillä on käynnissä Vantaalla sukupuolitietoisen budjetoinnin toiminta, johon me seurataan ja varmistetaan, että me pystytään toteuttamaan harrastuksia tasapuolisesti kaikille lapsille ja nuorille. Ja tässä nyt keltaisella näkyy sitten tämä meidän tämänhetkinen kausi. Eli taustatietona me saatiin siis, avi myönsi meille 600 000, jolla me pystytään sitten toteuttamaan tuollaista noin 5500 lasta pystytään tavoittamaan. Meillä on tuollainen 10 000 harrastustuntia ja meidän tavoite on, että tänä vuonna me pystytään vielä paremmin tavoittaa juuri niitä lapsia ja nuoria, joilla ei ole mitään muuta harrastusta. Mä päästän Helin seuraavaksi käyntiin. Joo, eli mä oikeastaan ajattelin pohtia vähän just tätä meidän verkostomaista toimintaa näin niin kuin koordinaattorin näkökulmasta, silmävinkkelistä, ja ihan ensimmäisenä täytyy sanoa, että harrastustoimipaikkoja on valtava määrä ja verkostoja ja henkilöitä, joiden kanssa mä keskustelen, niin on ihan hirmuinen määrä, ja sen takia mä koen myöskin se, että nämä verkostot on siis äärettömän tärkeitä, ja nehän on siis se, joka mahdollistaa meidän toimintaa ja auttaa meitä muutenkin toteuttamaan tätä toimintaa. Et ilman se, että meillä olisi sisäisiä tai ulkoisia verkostoja, niin mehän emme pystyisi toimimaan tässä hankkeessa oikeastaan millään tavalla. Ja sen takia koen myöskin, että yleisesti se, että pidetään tästä niin kuin sisäisistä ja ulkoisista verkostoista hyvää huolta, niin sehän on myöskin niin kuin tärkeää ja menee myös ihan viestintään. Eli esimerkiksi harrastustoimijallehan me viestitään ihan tälleen viikkokirjemaisesti tärkeimmistä asioista, niin sekin on tämmöistä niin kuin verkoston ylläpitoa ja asioiden tiedottamista eteenpäin samalla. Mutta tosiaan näin koordinaattorin näkövinkkelistä, niin ensinnäkin harrastustoimipaikkojahan meillä on aika hirmuinen määrä. Ja nämä kaikki toimipaikat on semmoisia, joiden kanssa mä myös koko ajan jollain tavalla keskustelen. Et tässä näkyy oikeastaan niin kuin se moninaisuus, mitä käsissä on pidettävissä. Et tästä jos miettii niin kuin kaupungin sisäisiä verkostoja, niin siihenhän linkittyy selkeästi koulut, joita on niin kuin toimipisteinänsä ehkä noin 50 kappaletta. Sen lisäksi meillä on sitä vammaisopetusta, josta Anna kertoi, niin sitä toimii 10 koululla, ja tässä kohdassa mä taas keskustelen sitten eri verkostojen ja eri ihmisten kanssa, jotta saadaan toiminnat mahdollistumaan. Sen lisäksi kaupungin muista toimipaikoista me käytetään erilaisia liikuntatiloja, lastenkulttuurikeskuksia, kirjasto ja asukastiloja, ja sen lisäksi meillä on myöskin yhteistyötä kuvataidekoulun ja musiikkiopiston kanssa ja toimitaan ihan esimerkiksi heidän omissa tiloissansa. Ja sitten tuonne niin kuin ulkoisiin verkostoihin, jotka mahdollistaa meidän harrastuksia, niin siellä on sitten ihan yrityksiä. Eli kun on tämmöisiä harrastuksia, joita ei pystytä kaupungin tiloissa toteuttamaan, niin niissä on sitten yritysten omat toimipaikat käytössä, ja esimerkiksi keilauskiipeily ja tiedekeskus Heureka on meillä harrastuksia mahdollistamassa tällä hetkellä. Ja koko pottinahan tuosta silleen nopealla laskemalla tuli se noin 70 tilaa, ja sitten jos me puhutaan kouluista, niin pitää vielä huomioida, että siellä 50 toimipisteessä puhutaan siis useasta eri tilasta ja useasta eri harrastuksesta. Eli siellä saattaa yhdessä koulussa olla liikuntatila, kotitaloustila ja joku luokkatila esimerkiksi käytössä. Tämänhetkinen harrastusten määrä meillä on 218 kappaletta, ja tämä tulee kasvamaan tästä vielä syyskuunkin aikana lisää. Mutta tämä oikeastaan niin kuin pohjana siihen, että verkostoja on hirmuisesti, ja me tosiaan työskennellään sekä sisäisten että ulkoisten verkostojen kanssa, ja itse asiassa nämä sisäiset verkostot on meillä tosi tärkeitä, ja niitä on tosi paljon, ja ne mahdollistaa just näitä meidän harrastuksia. Ja niin kuin Anna tuossa sanoikin, niin me toimitaan hyvin vahvasti kasvatus- ja oppimisen toimialan kanssa, ja siellähän on sitten ihan asiantuntijat
täältä toimialan puolelta, joiden kanssa käydään jatkuvaa keskustelua. Sitten toki ihan opettajat, rehtorit, koulusihteerit, kaikki tämmöinen henkilöstö. Ja sitten tosiaan vammaisopetuksen puolella puhutaan taas eri henkilöstöjen kanssa. Et ihan esimerkiksi päivätoiminnan henkilöstö on sitten myöskin verkostossa, jotta me pystytään tänne mahdollistamaan harrastuksia. Kerron kohta tarkemmin tuosta Vantaan erityispiirteestä, mutta siihen liittyy myös se, että meillä on myös monikieliset ohjaajat tosi tärkeitä verkostoja, jotta lapset ja nuoret meidän kohdalla löytää harrastuksia. Ja sitten toki iltapäivätoiminnan kautta myöskin pyritään saamaan tietoa koteihin ja käyttää myös heitä ihan apuna saamaan tietoa ja viestintää eteenpäin niille iltapäiväkerhoikäisille ykkös-kakkosluokkalaisille. Kouluterveydenhuolto, tosi tärkeä. Tämä on ehkä se paikka, josta koetaan, että pystyttäisiin mahdollisesti saamaan hyppysiin juurikin ne lapset ja nuoret, jotka sitä harrastusta oikeasti tarvitsisivat. Eli siellä kuraattorien, terveydenhoitajien, psykologien pakeillahan käy sitä oppilaskuntaa, jolla välttämättä niitä harrastuksia ei ole. Niin on tärkeää saada viesti kulkeen myöskin sinne eteenpäin ja sitten verkostona ajatellen, niin tämä on se verkko, joka sitten pystyy taas viemään asiaa eteenpäin, johon me ei pystytä. Eli ihan tälleen markkinoillisesti ja viestinnällisesti. Sitten oikeastaan kaupunkikulttuurin toimiala on taas semmoinen verkko, joka on tosi tärkeä, koska tämä mahdollistaa meillä tosi paljon sekä harrastuksia, että taas sitä, että se viesti kulkee eteenpäin ihan sinne kentälle, jossa me ei sitten taas Annan kanssa fyysisesti millään tavalla kumpikaan toimita. Eli on toi liikuntapalvelut, jossa meillä on nämä sporttikaverit, joista Anna kertoi, niin he on ihan fyysisesti lasten ja nuorten parissa, pystyy viemään viestiä eteenpäin. Sitten on toki liikuntapalveluiden erilaiset asiantuntijat ja ihan tämmöisiäkin asioita kuin, että liikuntapaikkojen varaustiimi, jota tarvin, jotta saan paikkoja varattua, jotta ne mahdollistuu ne meidän harrastukset. Ja sitten tietysti esimerkiksi liikuntapaikkojen hoitajat, että no, miten meidän harrastustoimijat pääsee paikalle ja miten saadaan taas tämä sumplittua. Ja kulttuuripalveluissa meillä on harrastuksia sekä lasten kulttuurikeskuksissa, sitten on siellä kuvataidekoululla, sitten on musiikkiopiston kanssa ja no itse asiassa tänä vuonna ei ole museolla, mutta esimerkiksi viime vuonna meillä oli myös harrastuksia sitten ihan museollakin. Kirjasto- ja asiakaspalveluissa meillä on kirjastoilla harrastuksia, meillä on asukastiloilla harrastuksia. Asukastilat on semmoinen paikka, joka on tilana mahdollistaa harrastuksen, mutta siellä toimii ulkopuoliset harrastustoimijat. Mutta esimerkiksi kirjastossa on sitten taas tilanne se, että kirjasto ja kirjaston henkilöstö toteuttaa harrastuksia. Ja nuorisopalvelu on sitten tietysti tärkeä tässä etsivä harrastustoiminta ja tämän tyylisessä toiminnassa ja toteuttaa pienryhmiä, yksilöohjauksia ja sitten tietysti alueellista nuorisotyötä ja koulun nuorisotyötä, eli sen kautta sitten saavutetaan taas näitä nuoria. Ja kun puhutaan sisäisistä verkostoista, niin saattaa joskus kuulostaa vähän pätöiseltä, mutta tätä säläähän siellä riittää. Esimerkiksi Vantaa Info on semmoinen, mihin vantaalaiset hakeutuvat hakemaan tietoa, niin se on tärkeää, että heillä on myöskin tieto asiasta, koska kaupunkilaiset sinne hakeutuu. Ja sitten oikeastaan tämä Vantaan monikielinen neuvonta, joka sitten pystyy taas mahdollistamaan sen, että pystyvät omalla tavallansa sille heidän kohderyhmälle niin kuin mahdollistamaan ja esittämään, että tämmöisiä mahdollisuuksia olisi. Ja sitten toki viestintä ja markkinointi tukee meitä myöskin sisäisissä verkostoissa. Ja ulkoiset verkostot on sitten taas esimerkiksi harrastustoimijat, eli meillä toimii seuroja, järjestöjä, yrityksiä, monenmoisia eri toimijoita. Ja tässä on tosi tärkeää just se, että pyritään pitämään se viestintä myöskin tänne harrastustoimijan puolelle sit ihan säännöllisenä ja yhteydenpito semmoisena säännöllisenä kaiken kaikkiaan, että kaikki tietää, mitä tehdään ja mikä on homman nimi. Iltapäivätoimijat on myös täällä ulkoisissa verkostoissa, koska kouluilla saattaa olla esimerkiksi joku urheiluseura toteuttamassa iltapäivätoimintaa, eli se ei olekaan suoraan sitten näin koulun omaa selkeää henkilöstöä, joka sitä toteuttaa. Ja sitten toki nämä harrastamisen Suomen mallin yhteyspisteet ja avi, mitä meillä nyt kaikilla on varmasti ulkoisina verkostoina, niin on siellä tärkeinä.
Ja sitten tietysti pohdintoja jatkossa, verkostojahan tarvisi koko ajan lisää, eli vaikka meillä verkkoja on, niin verkkoja pitäisi vielä vetää vesille lisää, että mä en tiedä, että onko esimerkiksi joku teistä muista kunnista ollut sosiaalitoimeen jollain tavalla yhteydessä tai miten olette saanut toimia, niin tämmöisistä asioista kuulen myöskin mielelläni, että oletteko saanut asiaa vietyä sinne päin. Ja sitten toki meillä tämä maahanmuuttajajärjestö täällä myöskin olisi tärkeänä, sillä seuraavana kalvona Anna sieltä laittaa tämän meidän Vantaan erityispiirteen, joka on nimenomaan tämä monikulttuurisuus. Et meillä on kaupungissa tosi tärkeää huomioida se, että mehän ollaan Suomen monikulttuurisin kaupunki. Ja meillähän jopa yli 1/4 peruskoululaisista oppilaista puhuu muuta kuin suomea, ruotsia tai saamea äidinkielenä. Eli se rupeaa olemaan hyvin, hyvin iso määrä. Ja tähän perustuu myös se, että me tarvitaan niitä monikielisiä ohjaajia ja mahdollisesti just tämmöisiä monikulttuurisia järjestöjä tai muita, jotka vievät tietoa eteenpäin. Tässä on oikeastaan yksi tämmöinen hyvä esimerkki, että meillähän on siis Vantaalla koulu, jolla tällä hetkellä puhutaan 63 eri äidinkieltä. Ja koulu, jossa 68% oppilaista on muunkielisiä oppilaita. Eli haasteet on aika isoja tällä saralla. Ja sitten tiedossa on vielä se, että väkilukuhan Vantaalla kasvaa maahanmuuton myötä. Ja oletusarvo on se, että tämä 26% oppilaista tulee kasvamaan edelleen. Ja tämähän aiheuttaa meillä sitten toki myöskin haasteita. Haasteihin me tarvitaan meidän verkkoja. Ja yksi iso on tämä kohderyhmien tavoittaminen. Eli siellä saattaa olla haastetta siitä, että kotona ei siis yksinkertaisesti puhuta suomea, siellä ei ymmärretä edes suomea, niin viestiminen ja viestin vieminen eteenpäin saattaa olla jo haastavaa. Tai ilmoittautuminen ryhmiin on haastavaa, koska ei osata käyttää erilaisia ilmoittautumisjärjestelmiä tai ei haluta antaa sotuja eteenpäin ilmoittautumisjärjestelmiin ja tämän tyylisiä juttuja. Ja sitten siellä on ihan tämä kulttuurinen ymmärtämishaaste myös, ehkä näin suomalaisen näkökulmasta, että välttämättä kotona ei koeta edes sitä, että onko se, mikä on harrastus tai että onko se tarpeellista lapselle ja nuorelle. Ja yksi iso haaste tälleen koordinaattorin näkökulmasta on myöskin se, että olisipa se ihanaa, jos ne luokkien lukujärjestykset olisi niin, että kaikki oppilaat pääsee kello 2 samana päivänä, mutta meillähän se ei toteudu, koska on nämä uskonto- ja äidinkielipalkit näissä kaikissa eri kieliryhmissä, niin siellä voi olla oppilaita, jotka pääsee 2 ja siellä voi olla oppilaita, jotka pääsee 6 ja oppilaita, jotka pääsee kaikkea tästä väliltä, tai siellä saattaa olla hyppytunteja. Ja viestiminen toimijoiden ja huoltajien välillä, tämä on myös välillä haastavaa, koska siellä tulee kieliongelmia. Ja sitten oikeastaan me ollaan pohdittu myöskin vähän tätä, että no millä kielillä harrastuksia järjestetään. Tämä on oikeastaan semmoinen pohdinnan paikka, että tarvittaisiinko heille omankielisiä harrastuksia vai onko enemmänkin ajatus se, että pyritään sitä suomea sinne harrastuksiin laittaa, että se kotiutuminen on helpompaa kaiken kaikkiaan. Mutta sitten toki kansainvälisellä koulullahan meillä on englanninkielisiä harrastuksia ja ruotsinkielisillä kouluilla meillä on sitten ruotsinkieliset harrastukset. Sitten tämä, miten me nyt ollaan verkostoissa toimittu, jotta me pyrittäisiin blokkaamaan näitä haasteita, joita mä äsken kerroin, niin käytetään hyvin paljon kaupungin sisäisiä toimintoja ja kaupungin sisältä saatavia apuja. Siellä on just nämä monikieliset ohjaajat ja Neuvoa Vantaa-hanke esimerkiksi. Ja kohdennettua markkinointia pyritään tsemppaamaan koko ajan eteenpäin, eli sporttikaverit on esimerkiksi siinä tärkeä, vaikka se onkin nimeltänsä sporttikaverit, niin silti he siis markkinoivat kaikkia meidän harrastuksia, ei pelkästään liikuntaharrastuksia. Ja sitten tietysti kouluhenkilökunta meillä on tosi tärkeää, ja meillä on esimerkiksi yksi tämmöinen pilotti, että me käytiin yhdessä koulussa, joka me tiedetään olevan vähän haastava just ilmoittautumisissa ja muissa, niin pidettiin sinne semmoinen tapahtuma, missä oli vanhempia mahdollista tulla paikan päälle ja esiteltiin harrastuksia ja pyrittiin auttamaan sitten tässä ilmoittautumisiin liittymisissä asioissa. Ja sitten tietysti tämä koulujen välinen yhteistyö
toimijoiden kanssa tehtävä yhteistyö on tosi tärkeää. Kouluilta tosi tärkeää saada tietoa lukujärjestyksistä ja muusta, että nyt tänä vuotenakin on huomattu, että osa kouluista antoi niitä mukavasti ja meillä on aika selkeät sävelet, koska oppilaat pääsee koulusta, mutta sitten meillä on myös kouluja, joista meillä ei oikein edelleenkään mitään tietoa, koska ne oppilaat sieltä pääsee ja sitten siellä on iso vaara, että se harrastus onkin väärää aikaa ja sitten joudutaan tekemään muutoksia. Mutta siis kaiken kaikkiaan koosteena koordinaattorin näkökulmana, että jos näitä verkostoja meillä ei olisi, niin homma olisi vaikeaa. Anteeksi, jollakin taitaa olla mikki päällä. Pyydän kaikkia muita sulkemaan sen. Ja kiitos, anteeksi, että mä keskeytin Heli. Mutta saat aina hypätä Joo. eteenpäin. Mä voisin nopeasti tuossa oli toi harrastamisen branding tässä jutulla, niin mä voisin siitä niin kuin mainita, eli käytännössä se liittyy nyt tähän niin kuin kaupunginlaajuiseen yhteistyöhön ja toimenpiteisiin. Eli ollaan huomattu se, että kun on paljon erilaisia kerhoja, harrastuksia, eri hankkeita, joita tehdään, niin meillä on käynnissä sellaista prosessia, missä me pohditaan, että miten niin kun me tehdään tästä kaikista helpointa noille ihan siis asiakkaan näkökulmasta. Mutta mä pääsen tällaiseen juuri tästä poikkihallinnollisesta yhteistyöstä, että tässä nyt Heli kertoi todella hyvin, että mitä kaikkea siinä koordinaattorin työssä kuuluu, ja toki ja meillä on jaottuna tätä, että mulla on hyvin paljon tätä niin kuin hallinnollista vastuuta ja Helillä tosissaan sitä niin kuin koordinaatiovastuuta, ja näähän menee päällekkäin. Ja tämä on siis millä tavalla me niin sanotusti hallinnoidaan meidän sisäistä verkostoa. Eli meillä on tosissaan olemassa ohjausryhmä, kuten kaikilla varmasti muillakin, ja siihen kuuluu siis tuolta kasvatuksen ja oppimisen toimialalta perusopetuksen päällikkö sekä sitten perusopetuksen asiantuntija, joka sitten, että he pystyvät niin kuin vähän erilaisista näkökulmista tuomaan asioita esille. Ja siihen kuuluu myös sitten täältä meidän yhteisistä palveluista, missä minä ja Heli ollaan, niin päälliköitä sitten kulttuuripäällikköä, tai lastenkulttuuripäällikköä, liikuntapäällikköä, nuorisopäällikköä, kirjastopäällikköä myös. Ja sitten meillä on nuorisovaltuuston edustaja, joka on aivan huikeaa, että saadaan myös se niin kuin lasten ja nuorten näkökulma mukaan näissä ohjausryhmissä. Ja me tavataan vähän nyt riippuen, mutta sanotaan yleisesti ottaen 4 viikon välein, joskus 6 viikon välein, jos siinä sattuu olemaan lomia tai jouluja tai muita tällaisia asioita välissä, niin silloin se saattaa venyä. Ja näiden ohjausryhmän siis tärkeys siinä, että meillä on kaikilta just kaupunkikulttuurin palvelualueelta sekä sieltä kasvatuksen oppimisen toimialalta, on, että me pystytään sellaiset isot kysymykset niin kuin, viemään läpi. Ja ajatukset, eli se on se ryhmä, jonka kanssa sitten niin kuin ensisijaisesti käydään läpi esimerkiksi, että mitä me tullaan hakemaan seuraavalla avustuskaudella, jos meille tulee suurempia kysymyksiä, esimerkiksi millä tavalla niin kuin jotain vakuutuksiin liittyviä tai miten me jaotellaan erilaisia toimenpiteitä, ja se on myös sellainen niin kuin alustava ryhmä, jolle mä ensiksi esittelen niin sanotusti meidän niin kuin hanketta ja suunnitelmia ennen kuin mä menen esimerkiksi kaupunkikulttuurin lautakuntaan tai sitten ihan kaupungin valtuustolle esittelemään, että millä tavalla hanketta viedään eteenpäin ja hyväksyttäväksi. Ja tämän lisäksi ja paljon niitä myös kysymyksiä ja ajatuksia, mitä tuodaan esille, on sitten niin kuin sellaisia, mitä me tällaisessa työryhmässä niin kuin toteutetaan. Ja tämä työryhmä meillä on siis käytännössä viikon kerran tai joka toinen viikko. Joka viikko tai joka toinen viikko meillä on kokouksia, vähän riippuen. Meillä on sellainen iso kokous, on tälleen niin kuin 2 viikon välein aina niin kuin varauksella. Ja sitten meillä on niin kuin viikoittain sitten löytyy tällaisia ehkä pienemmissä niin kuin ryhmäkokoonpanoissa. Ja tähän työryhmään, jonka kanssa me käydään asioita läpi, kuuluu siis toki minä ja Heli. Ja sitten meidän niin kuin yhteisistä palveluista myös meidän talousasiantuntija, koska kuten voitte arvata, niin tässä tulee aina kaiken näköistä niin kuin talouteen liittyvää, niin se on hyvä myös, että hänellä on se kokonaiskäsitys, ei pelkästään numeroista, mutta myös siitä toiminnasta, että se auttaa siinä ja mahdollistaa myös paikan, jossa meidän muut sisäiset työntekijät pystyvät sitten kyselemään asioita.
Ja meillä on siis nämä etsivä harrastustoiminnan työntekijät löytyy sieltä ja nuorisopalveluilta sitten nämä, jotka tekevät ihan niin kuin täyspäiväisessä työssä hankkeen puitteissa, niin ovat mukana näissä kokouksissa. Siellä löytyy myös kulttuuripalveluiden edustaja, eli siis meillä on kulttuuripalveluilla, meillä on musiikkiopiston kautta Tempo-orkesteritoimintaa, eli meillä on siellä Tempo-orkestereiden koordinaattoria paikalla tai vaihtoehtoisesti joku heidän opettajista. Se vähän riippuen tietenkin vaihdellen, niin kuin, että kuka pääsee milloinkin, mutta tarkoitus on, että aina on joku paikalla, joka voi viedä viestiä eteenpäin. Ja sitten meillä on kirjastolta on henkilökuntaa paikalla yleensä, jotka siis ihan vetää näitä harrastuksia. Ja siis lisäksi meillä on perusopetuksen asiantuntija, joka on myös samanaikaisesti sellainen henkilö, joka vastaa esimerkiksi noista OPH-kerhotoiminnasta ja hänellä on myös työpöydällänsä jonkun verran näitä iltapäivätoimijoiden asioita ja sitten koulujen kanssa olevaa yhteistyötä, niin silloin kun nousee erilaisia asioita, niin pystytään hyvin keskustelemaan niistä. Ja näiden työryhmien tai näiden tiimikokousten tarkoituksena on, että me voidaan tuoda esille sellaisia niin kuin akuutteja asioita, tai niin kuin käytännön asioita, jotka liittyy ihan tähän koko hankkeeseen, eli vaikka mitä ollaan saatu yhteyspisteen kautta tietoa mahdollisista koulutuksista tai erilaisista asioista, mitä on tapahtumassa, niin sellaista tietoa jaetaan eteenpäin, toki mitä avilta tulee, mutta erityisesti ehkä niin kuin tarkoituksena, että me pystytään luomaan sellainen tila, jossa me pystytään oikeasti tekemään yhteistyötä sellaisten ihmisten kanssa, joiden kanssa muuten ei ikinä tavattaisi. Eli sitä viestintää sisäisesti, se on ehkä se suurin ja tärkein asia. Ja se on huomattu, että kun meillä on näin laaja kirjo väkeä, niin me pystytään kehittämään tai löytämään niihin kysymyksiin vastauksia, koska jollakin on aina joku esimerkki siitä, että miten asia on hoidettu aiemmin, ja se on ollut äärimmäisen tärkeää. Ja jos ei ole tai joku tulee vastaan sellainen asia, jota emme osaa vielä tehdä sille mitään tai emme tiedä, miten se ratkaistaisiin, niin siinä tapauksessa on sitten mahdollista tehdä niitä kysymyksiä, joita viedään sitten ohjausryhmän puolelle mietittäväksi. Tässä näkyy nyt, eli tälleen lyhkäisyydessään, että minkälaista yhteistyötä me tehdään. Ja tosissaan on jo sanottukin vähän sen, mutta tuossa on näitä harrastusten järjestämisessä, eli ihan niitä käytännössä olevia harrastuksia, joihin lapset ja nuoret osallistuvat, löytyy täältä meidän kirjasto- ja asukaspalveluista, jotka ovat pääsääntöisesti nyt nämä kirjaston työntekijät. He vetävät useampia harrastuksia. Meillä on 4 harrastusta ja niissä on pääpainopisteenä juurikin sitten heidän erityisasiantuntijuus myös tällaisesta niin kuin, lukemiseen, ilmaisuun, kielelliseen ilmaisuun liittyviä asioita. Ja ollaan huomattu, että se vetää myös vähän erilaista, me tavoitetaan paremmin eri asiakkaita myös näissä kirjastojen harrastuksissa kuin ehkä sitten näissä koulukohtaisissa. Sen lisäksi meillä on tosissaan näistä kulttuuripalveluista, niin meillä on nämä niin kuin, Tempo-orkesterit, joita toimii tällä hetkellä 4 eri koulussa, eli sen kautta tehdään yhteistyötä. Ja meillä on nyt tänä vuonna uutena tullut kuvataidekoulu mukaan, jolla on useassa eri toimipisteessä, jos nyt ihan väärin olen, niin meillä on 8 harrastusta tällä hetkellä, joka on kuvataidekoulun puolelta, ja heillä on mahdollisuus sitten ihan näiden palkattujen työntekijöiden kautta luoda ehkä vähän erilaista sisältöä ja kokeilla uusia asioita, ja meillä on aika hauskoja esimerkiksi tällaisen ympäristötaiteeseen linkittyviä harrastuksia, mitä me pystytään sitten paremmin toteuttamaan sen yhteistyön kautta. Siihen linkittyen meillä toki niin kuin, tällaisena hyvänä yhteistyönä on se, että paljon on puhuttu siitä, että taiteen perusopetuksen laitoksien kanssa on ollut jonkun verran kitkaa ehkä sitten tämän harrastamisen Suomen mallin välillä, niin pystytään myös pohtimaan yhdessä niitä asioita, että mikä on tämän hankkeen rooli siinä, ja mikä on TPOn rooli, että missä ne menee ne rajat, ja se on ollut äärimmäisen tärkeää. Sitten tämä liikuntapalvelut, joka tässä lukee, niin se on tosissaan nämä meidän sporttikaverit, jotka on siis tällä hetkellä 4 pääkoulussa, missä he toimivat useampana päivänä ja vetävät tällaisia harrastusryhmiä.
ja nyt ovat aloittamassa myös sitten, meillä on erityisasiantuntijoita siis rekrytty myös mukaan näihin sporttikavereihin, jotta he pystyvät vetämään uintiharrastuksia. Eli meillä on useampia uintiharrastuksia, jotka on osittain sellaisia, että ihan niin kuin koordinaattoreiden ja kouluterveydenhuollon ja opettajien kautta tulleet mukaan näihin uintiharrastuksiin, eli sellaiset lapset, jotka eivät syystä tai toisesta osallistu niihin koulujen pakollisiin uinteihin, niin että saadaan heitä sitten, että esimerkiksi tällaisia kulttuurillisia eroja ja mahdollistetaan tytöille pelkästään olevia uintiharrastuksia ja näin edespäin. Sitten meillä on tämä etsivä toiminta, josta vähän jo puhuinkin, mutta ehkä se, että minkälaista yhteistyötä siinä on, niin heidän niin kuin nämä päätavoitteet on tosissaan motivoida ja kannustaa ja tukea lasta ja nuorta sen harrastamisen aloittamisessa. Ja sitä kautta tosissaan syrjäytymisen ehkäisemistä ja luoda niitä mahdollisia niin kuin hyviä kokemuksia ryhmässä toimimisesta. Eli siellä on paljon jo niin kuin ihan nuorissa lapsissa sellaisia epäonnistumisen kokemuksia, ja niitä sitten pyritään tämän toiminnan kautta vähän niin kuin ratkaisemaan, luomaan niitä parempia hyviä kokemuksia ja mahdollistaa sen niin kuin hyvän toiminnan aloittamiseen, eli on parempi itsetunto ja pystyy sitten sitä kautta toimimaan paremmin ryhmissä ja osallistumaan myös tähän sitten muuhunkin toimintaan. Ja näissä ehkä sitten just se, että painotetaan erityisesti sitä niin kuin huoltajien ja koulujen niin kuin eri henkilöstöjen roolia siinä, että miten paljon minkälaista tukea me pystytään luomaan sen harrastamisen aloittamiselle ja lapselle, ja kuinka paljon se vaatii myös, että jos on jo paljon huonoja kokemuksia tai on paljon psykososiaalisia ongelmia, niin millä tavalla me pystytään tukemaan lasta, että hän pääsee mukaan näihin harrastusyhteisöihin ja löytää sitä omaa paikkaa ja ystäväpiiriä. Sitten ehkä tämmöinen tässä meidän poikkihallinnollisessa yhteistyössä, meillä on aika paljon toimenpiteitä, ja mä katson vähän kelloa, että jos meillä on aikaa, mulla on yksi ylimääräinen dia, josta mä voin käydä läpi, mutta ehkä sellaisia asioita, mitä meille on tullut näiden kaikkien toimintojen kautta erityisesti esille, että mitä me ollaan lähdetty kehittämään, mitä me ollaan pystytty tunnistamaan tämän poikkihallinnollisen yhteistyön kautta kaikkien eri palvelualueiden ja toimialojen välillä, on se, että meillä on selkeästi tarve tällaisen niin kuin harrastamisen brändityöhön. Ja me sitä ollaan sidottu myös mukaan meidän erilaisiin niin kuin kaupunkitasoisiin strategisiin kohteisiin ja pisteisiin, jolla me pystytään sitouttamaan meidän eri toimialoja ja palvelualueita tämän työn tekemiseen. Ja siinä ehkä suurimpana haasteena on se, että tunnistettu Vantaalla, että meillä tosissaan on monikielistä väestöä paljon ja on paljon maahanmuuttajataustoista, ja meillä on ihan oikeana ongelmana se, että se luottamus kaupunkiin ei ole välttämättä omien kokemusten takia kovin suuri. Eli esimerkiksi vaikka omasta niin kuin kotimaasta tai toisesta maasta tulleena on se pelko, että esimerkiksi jos antaa tietojaan, niin ruvetaan seuraamaan ja sitten tulee lastensuojelua tai ruvetaan katsomaan, niin tällaisen ehkäisemistä, niin sanotaan sitä niin kuin madaltamista, mutta myös ihan se, että kerrotaan sitä, että mikä se on se harrastamisen tarkoitus, missä sitä tehdään, ja se, että koska meillä on liian monta, meillä on paljon, hyvin monta ja erilaista harrastukseen liittyvää toimintoa Vantaalla, jotka eivät liity pelkästään tähän hankkeeseen, niin millä tavalla me pystytään viestimään huoltajille, erityisesti myös kouluille ja opettajille sillä tavalla, että tämä näyttäytyy kokonaisuutena eikä erillishankkeina, koska loppupeleissä kukaan huoltaja ei välitä, että kumpaan hankkeeseen harrastus liittyy. Tärkeintä on se, että onko se laadukas, onko se mahdollistava heidän lapselleen ja pääseekö sinne mukaan. Sitten tällainen niin kuin toinen toimintakehitys on tällainen harrastuskortti. Se nyt ei suoranaisesti ole tätä harrastamisen Suomen mallia, mutta tämä on ehkä semmoinen ohjausryhmän kanssa myös tullut asia, jossa niin kuin keskitytään siihen, että millä tavalla sitten, kun tämä matalan kynnyksen harrastustoiminta ei ole enää tarpeeksi, mutta samat esimerkiksi sosioekonomiset ongelmat jatkuvat perheissä, että ei pystytä esimerkiksi
osallistumaan harrastukseen, jos ei ole jonkunnäköistä ulkopuolista ekonomista tukea. Ja tässä on sellainen kehitysprosessi, niin kuin laaja-alainen koko Vantaan kaupungin kehitysprosessi alkanut, joka on harrastuskortti, jossa pystytään myös mahdollistamaan sitten harrastuksia tällaisille lapsille, jotka haluavat ehkä enemmän tavoitteelliseen toimintaan, ja pohditaan just sitä, että mikä se palvelupolku on. Että tällä hetkellä ollaan palvelupolussa ja sitten se itse ihan niin kuin kehitysvaihe alkaa tuossa ensi vuoden alussa. Ja ehkä ihan kaikista tärkein asia, mikä tässä kaikesta yhteistyötä ja joka yhteistyöstä on tullut esille, on se, että me ollaan ihan oikeasti tietoisia siitä, että mitä me tehdään. Että se on se, niin kun sen työryhmän ja ohjausryhmän tärkeimmät asiat on se, että me tiedetään, mitä meidän eri palveluissa tapahtuu, mitä kaikkea me tarjotaan, että me pystytään ristiinviestimään, että me pystytään ohjaamaan toistemme palveluihin myös lapsia ja nuoria. Ja esimerkiksi vaikka niin kun nuorisotilalla työskentelevä henkilö pystyy myös kertomaan sitten lapselle, joka miettii, että haluaisi vaikka harrastaa animaatiota, että mistä mä löytäisin sen, että sitten voi ohjata meidän suuntaan, tai sitten vaikka sporttikavereiden tykö, jos tarvitsee niin kun läheisempää tukea ja on alakouluikäinen, tai ihan yleisesti siitä, että kun keskustellaan valtuustotasoisesti tai hallitustasossa ja tehdään sitä strategista työtä, niin se on jo siellä taustalla kaikilla tiedossa, niin me pystytään edistämään näitä asioita. Mä luulen, että aika on mennyt, niin mä en näytä lisädiaa, mutta sanon kiitoksia ja mielellään kuullaan Helin kanssa kysymyksiä. Ja